Kuuletteko kun noi linnut laulaa? Siinä on jotain niin maagista, kun aamulla lähtee ulos ja aurinko paistaa ja kuulee kuinka kaikki linnut vaan haluaa päästä paneen. Siinä on jotain tosi inspiroivaa. Oispa itselläkin samanlaista drivea. Tänään ei olla Pariisissa. Ja siihen on yksinkertainen syy. Ennen kuin mennään siihen syyhyn, niin mä oon kertonut teille kivan tarinan tästä mun videoiden tekemisestä liittyen. Eli mä perustin firmaa joskus niinku reilu vuosi sitten ja silloin mä aloin tekemään näitä videoita. Eikä mulla oli vaan webbikamera ja sit mä jouduin sen seuraavaksi käyttää jotain mun pelikuulokkeiden mikkiä, että mä nautin audioa ja laatu ei ollut mitään kaikista parasta tai muutakaan. No, hyvin nopea sen jälkeen mä ostin tän mun kameran, nää Sony ZV-E10. Ja senkään jälkeen niinku se audiolaatu ei siltikään ollut niinku paras mahdollinen. Olisi niinku paljon parempaa päin jo, mutta kuitenkin paljon oli vielä parannettavaa. No, sit mä hankin tän Rode videomaikin, tämmösen shotgun maikin, mikä mulla nytkin on tässä käytössä. Tuntuu, että siltikään se audiolaatu ei hirveästi parantunut. Mä yritin editoidessa tehdä kaikkeni niin kuin siitä audiosta tulisi kunnollista ja muuta ja näin, mutta niin aina jotenkin vähän jätti toivomisen varaa se toiminta. Ja toissa Pariisissa mulla oli tää mukana ja myös niinku Lissabonissa. Ja varsinkin se Lissabonissa siinä kohtauksessa, minkä on kuvaan, missä se hieno siltaa siellä taustalla, niin varsinkin siinä oli tosi paljon niinku melua ympäriltä ja se mun audio ei millään saatu kuuluviin. Ja sit mä ostin ton Rode Wireless Go 2, jottei sillä olisi väliä, onks mä lähellä, kaukana, ilman että se vaikuttaa siihen, että miltä se audio kuulostaa. Ja toivottavasti tämä toimii nyt hyvin, koska tämä on ensimmäinen testi, mutta nyt tällä kertaa mulla on jotain eri lailla. Se mikä tässä tekee, mikä se hauska juttu tässä on se, että alusta lähtien mä oon aina kytkennyt ton mikrofoni väärään AUX-lähteeseen. Mä oon tunkenut sitä siis koko ajan väärää koloa. Siis koko ajan. Käytännössä toi mikki ei ollut ikinä päällä. Mä oon tunkenut sitä vaan väärää koloa edes olematta tietoinen siitä, että toinen vaihtoehto olisi olemassa. On tunkenut sitä väärää koloa koko ajan. Siis silleen ihan niinku faija. Siksi siellä on 4 lasta. Mut niin, se syy, miksi mä oon täällä Suurpellossa enkä esimerkiksi Pariisissa tai Lissabonissa tai no, ois varmaan moni muuten kaupunkeja, missä olisi kiva käydä. Ja syy on se, että mä oon tällä hetkellä vähän persaukinen, että mulla tässä helmikuussa mun loppuu se mun eka komennus, eka toimeksianto. Ja sen jälkeen on ollut aika hiljaista projektien kanssa ja se on kieltämättä vähän tuntunut jo lompakon päällä. Tuntunut itse asiassa niin paljon, että mä oon jopa joutunut miettimään sitä, että menisikö mä palkkatöihin. Palkkatöihin. Mä jopa hain palkkatöihin. Mut siis mä en haluis mennä. Mä en haluis mennä palkkatöihin. Mä en vaan haluu. No niin, Pauli. Nyt on aika lähteä palkkatöihin.
dramatisoida liiallisesti. Mä en halua mennä palkkatöihin tai mitään, mutta pitää nyt kuitenkin tästä mainita. Katsellaan seuraavaksi vähän, että miten toi eka tilikaus meni, mutta sitä ennen pyörättää intro. Miten viime vuosi meni? No, viime vuosi meni kyllä ihan kivasti. Jos aloitetaan vaikka mun henkilökohtaisista tuloista, niin verotuksessa mulla oli henkilökohtaisia tuloja 62 tonnia. Niistä pari tonnia oli luovutusvoittoja osakkeista, jotka mä joudun myymään, kun mä ryhdyin yrittäjäksi elättääkseni itseni. ja sitten joku 15 kiloa tuli vielä palkkatöistä siitä alkuvuodesta. Ja loppujen lopuksi 45 kiloa mä vissiin maksoin itselleni yrityksestä palkkaa. Ja tosissaan se mun huhtikuu oli siis virallisesti itselle se eka kuukausi, kun mä aloin tekemään yrittäjänä duunia. Ja sitten se huhtikuun loppupuolelle pääsinkin aloittaa ekassa projektissani. Ja tein ekat pari kuukautta täyspäiväistä duunia. Kesällähän mulla oli se pari viikkoa lomaa. Oli se viikossa Pariisissa ja jatkoin sitten sen jälkeen 4 päiväistä työviikkoa sen vuoden loppuun asti. Niin ja sitten tietenkin silloin joulun jälkeen uuden vuoden yli, niin silloin mä olin Lissabonissa. Siinä oli kans semmonen viikonloma. Mä oon ite vähän niinku pyöritellyt päissäni noita lukuja silleen, että no okei, se viikko tai pari, mikä oli siinä huhtikuussa, niin se nyt menee helposti noista lomista. Ja jos vähän pyöristetään, niin voidaan ajatella silleenkin, että olisi tehnyt 4 päivästä niin kuin sen koko ajan, kun ottaa huomioon ne lomat. No, jos sen ottaa huomioon, niin siis 8 kuukauttahan mä tein töitä ja sitten siitä se 1/5, niin se on varmaan joku 6,5 kuukautta. Voidaan pyöristää 7, niin ei sitten tule kenellekään paha mieli siitä, että näyttää luvut liian kotiinpäin. Mut joo, tosissaan firman eka tilikausi ja tilinpäätös tehty ja kaikki ne luvut on julkisia. Ja joku 67 kiloa oli siis mun liikevaihto about niiltä 7 kuukaudelta. Siitä jokainen voi itse laskeskella, että mitä se mahdollisesti tekee kuukaudessa tai viikossa tai päivässä tai tunnissa. Mut joo, tosissaan sitten vielä yritys teki jonkun 7 kiloa voittoa. Mä laitan ne tiedot tähän johonkin näkyville ja noin. Ja tosissaan itse on ainoa työntekijä tässä firmassa ja se mikä itse vähän niin kuin yllätytti, kun mä katon näitä tietoja netistä, niin oli se, että omavaraisuusaste oli vaan 33%. Ja niin kuin mietin, että no, miten se on mahdollista, että enää mä oon niin mitään lainaa ottanut tai mitään muutakaan niin kuin tätä yritystä varten. Mutta se liittyy yksinkertaisesti sillä, että liikevaihto on alle 100 tonnia, niin alvit tarvii maksaa vaan kvartaaleittain. Niin mä oon voinut sillä vähän pelailla vähän sen suhteen, että miten mä maksan itselleni palkkaa ja noin poispäin. Ja tietenkin sitten niin liiketuloksen voitosta piti maksaa kans vero. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että niinku suhteessa siihen, mitä mä oon verottajalta ollut velkaa, niin siihen nähden on ollut vähän rahaa tilillä. Mut tietenkin se on korjaantunut sitten heti siinä vuoden alussa, kun taas tullut rahaa kotiin päin, mistä ei ole maksanut itselle palkkaa niin paljon. Verokortti kun hakee, niin siellä on erikseen pitää merkata se, että paljon nostaa omasta yrityksestä tuloja. Mä en ollut niinku huonosta ollenkaan, niin mun veroprosta oli sen takia vähän viturallaan ja saisit 2,5 kiloa mätkiäkin. Se on mun mielestä aika hyvä asia siltä, että voidaan siirtyä siihen, että mitä tää nykyinen vuosi on mennyt. Huomenta. Ai miten Nerdy Dino nykyään menee? No siis aivan mahtavasti. Nerdy Dino on
brändin nimi on kaikkien huulilla ja koko ajan rikotaan uusia myyntiennätyksiä ja niinku, ei mitään huolta huomisesta. Siis asuuks mä täällä sillä lailla? Tää nyt on vaan tämmönen väliaikainen ratkaisu. Ja täällä on tosi mahtava akustiikka ja ilmastointi toimii. Ja siis ei tää niinku mun ainoa kämppä oo. Et kai te niinku luulet, että mulla olisi vaan niinku yksi kämppä tai jotain. Täällä mä niinku tykkään suurimman osan ajastani viettää aikaa, mutta on mun sit kans tämmönen loma-asunto, minne mä aina välillä pakenen, kun työstressi tai kaupungin humu käy liian vilkkaakset. Eihän tää niinku mikään hirveä iso tai mitään, mutta eihän tänne tullakaan niinku sisällä aikaa viettää. Niin kyllä tänne tullaan niinku nauttimaan tästä luonnosta ja näin poispäin. Tässä kuten näette, niin mun kämpän läpi menee tämmönen vesivirta, mikä tuo niinku tää oikein tämmöstä luonnon tunnelmaa ja hyvää feng shuita. Välillä sit kun on vähän seikkailullisempi olo, niin mä otan tämmösen tilapäisasunnon. Nää on kans ihan jees. Pääsen näkemään vähän uusia maisemia ja tolleen. Ei tarvi aina olla siellä samassa paikkaa sitten. Painu vittuun käätösporko. Tää on yksi mun ihan lempipaikkoja, kun tänne voi ottaa kaverit kans messiin, jos haluu. Ei tässä kai ihmeemmin muuta sitten. Kiitos kaikille, että olette kattonut tänne asti. Kiitos Nealle ja Serenille siitä, että jeesasitte mua ton sketsin kanssa. Kiitos myös Peralle, Samille ja Matille, että jeesasi sen toisen sketsin kanssa, joka nyt ei teknisten ongelmien vuoksi pääse tälle videolle. Ja kiitos kaikille, jotka ylipäätään viittii katsoa näitä mun videoita ja tykkäillä ja noin poispäin. Monet ihmiset, joilla on elämä tämän niin kuin sosiaalisen median ulkopuolellakin, niin ei välttämättä ymmärrä sitä, että miten paljon se oikeasti merkitsee sisällöntuottajille. Että joku viitti katsoa niitä tekeleitä ja tykkää niistä ja kommentoida ja noin poispäin. Se on oikeasti tosi hieno juttu. Jos haluat voittaa tän tosi makea muumi tai matkalaukku vai mikä tää onkaan, niin kommentoi tuohon alapuolelle muumi, niin mä
mä arvon tämän kuun loppuun mennessä osallistuneiden kesken tämän arkun ja saatan vielä laittaa tänne sisälle jotain ylläreitäkin. Ja oikeesti, nyt on niin hyvä chanssi osallistua, kun katson noita kommentteja, niin ei siellä ole kukaan kirjoittanut vielä muumia. Käytännössä tarkoittaa, että sulla on 100% mahdollisuus voittaa tää palkinto. Jos siellä on yksi kirjoittanut on muumi, niin sulla on 50% mahdollisuus voittaa tää palkinto. Hyttyset se on mun jalkoihin. Mutta semmonen ehto tässä kilpailussa on, että pitää pystyä tulemaan hakemaan niinku toi laatikko täältä Espoon Suurpellosta tai ainakin jostain lähialueelta. voidaan sopia siitä tarkemmin. Jos edes yksi ihminen osallistuu tähän. Mutta niin, joo, en mä rupea postittaa sitä. Se nyt olisi vähän liikaa. Herkullinen ateria. Neas tulee vielä ammattikokki. Mut aivan mahtavaa päivänjatkoa ja kesää teille kaikille ja näkyillä taas. Morjes!